Moi! Tänään valmistetaan täyteläinen avokadodippi. Tähän tarvitset tietysti kypsiä avokadoja, jotka minulla ovat tässä Freshlandin espanjalaisia luomuavokadoja. Samoin Freshlandilta ovat nämä hauskat tiikerisirunat, joiden mehua tarvitset pari teelusikkaa. Sitten valkovinietikkaa, oliiviöljyä, hieman suolaa ja 1,5 desiä turkkilaista jogurttia. Sitten pyöräytetään nämä teholeikkurissa sekaisin. Sen jälkeen lisätään kunnon kourallinen tuoretta korianteria. Tämä kannattaa tehdä vaikka parissa erässä ja maistella välillä, sillä koriantereissa on eroja voimakkuudessa. Muutenkin maistele dippiä ja lisää suolaa ja happoa tarvittaessa. Tarjoile avokadodippiä esimerkiksi natsojen ja kasvisten kanssa. Dippi sopii erinomaisesti myös voileipiin ja vaikka voileipäkakkuun. Ota seurantaan kulinaarin somekanavat ja kulinaarikon blogi.